Viritä granaattia! Heitä! Eiks me olla jo... Eli hello! Meikä on Pakpa ja me jätiin viimeksi tässä Finnish Army Simulatorissa tähän, että loma alkoi, peli loppui, nyt on tullut 5 päivää lisää, perfecto, ja mä oon tosiaan Pakpa, ja naapurin Taina pyytää apua. Viimeksi mä laitoin ei, mutta Tainahan on tää pelihahmon tyttöystävä, niin ehkä me laittaa kyllä. Lampun asennus makuuhuoneeseen olikin sen verran työlästä, että vietit Taina luona koko viikonlopun. Tunnet olosi voitokkaaksi. Mut joo, päivä 30 tiistai. Ja tämä on tosiaan osa 11 tätä sarjaa. Menkää katsomaan muut jaksot, mä linkkaan soittolistan tonne alle, koska tässä on tosiaan juoni. Tässä on päivä, you know. Eli kalenteri sanoo. Keskiviikko, granaatinheittoharjoitus, kevyt kerta sinko, perjantaina, aamutoimet, sotilasvala ja sitten heti lomille lähtö. Noin, ei! Haluaisitko mennä nukkumaan? Sä vähän pelotat mua, kun nää muut nukkuu. Oho, mä en muista... Hei, nönnön! Mä arvasin, että tässä on jotain! Ritokari, se mitä me puhuttiin viimeksi, ei pahalla, mut mulla on vähän kiusallinen silleen, että mitä sä nyt haluat? No hei, Ritokari! Oletko vielä hereillä? Sä näet, että mä seison vaatteet päällä ja katon sua. Mitä sä kyselet? Kyllä! Hei, huomasitko? Stranden on täällä. No joo, mähän just yritin puhua sille. Onkohan hän viettänyt täällä koko viikon lopun? Kyllä, hän on viettänyt täällä koko viikon lopun. Luultavasti vankilassa. Kumppaniassa on hiljaa. Minä haluan nukkua, sillä huomenna taas marssitaan paljon. No okei, suhakka. Nuku ja laita se peitto päälle. No se oli nopea strippaus. Opetakko mullekin? 31 keskiviikkoa. Etkö sinä skippisin ymmärrä, että sä oot kata turpaas? Onks tää uni? Mitä? Me nähdään painajaista. No, sulla taas ei oo älyä lainkaan. Sanoppa tuo uudestaan, niin tee sun aivoista jauhelihaa! Maista ne pannulla ja mennä viltapalaksi! Tällä kuvittelekaan, et selviät entistä hengissä! Mä tuun tekemään sun elämästä helvetin niin kauan, kun ollaan samassa tuvassa! Minä haluan tuvan vaihdon! Mitä? Lumi on yleensä kokkeli aika perille. Sillä voi tulla vielä käy. Eikä minua kiinnosta tuommoiset pettäjät. Hää? Kyllä minä tiedän, että sinulla on tyttöystävä, mutta yrität silti kokeilla minua ja alkaas jorvikkaa. Hää? Enhän yritä. Menepä siitä, ennen kuin pyydän sotilaspoliisin viemään sinut putkaan. Hää? Heippa. Tiesiata. Huomenta vaan sinu. Miks... Ruiskuttiko se muhun jotain? Miksi se istuu tossa ja... Toi on outo painajainen! Huomenta, nönnönnö! No huomenta, huomenta! Näytät hieman väsyneeltä. Saitko ollenkaan nuku? En saanut. Ja nytkin mä oon pyllistää suhun päin. Vähemmän puhetta! Enemmän toimintaa! Tupa 3 aamutoimia suorittamaan! Mars! Okei. Minä yritän... Eiköhän mennä. Hetkonen. No? Missäs ihmeessä Strandeen on? Minä en tiedä. Nuuskaherra tarina päivitetty. Eli Nuuskaherra oikeasti istui tai seisoi mun päälläni ja uhkaili mua. Se ei ollutkaan uni. Nyt mä oon sitä mieltä, että nyt tää tekstitystä on liikaa. Silleen, että toi äskeinen oli mun mielestä turha jumitustekstitys, hei. Missä Stranden olet ollut? Häh? Emme huomanneet sinua lainkaan. Anteeksi, mä tulin ovesta. Mä en oo Stranden. Minuutilla jäpitetään.
Hä? Mitä tapahtuu? Ei jumalauta! Minuutilla jäpitetään! Just sen takia, kun tuossa toi juttu... Onkohan sillä kaikki ihan hyvin? Ei ole! Hän on aivopesty, häntä on sörkitty ja säädetty aivolonkeroita eri asentoihin. Herra alikersantti, alkaa Strande! Tuvassa kolme mölistää, vaikka minuutti on jo huudettu! Strandenista on tullut ohutta! Ei jumalauta! Kuka täällä höpöttää? Onko sitä lyöty vähän liian lujaa päähän? Herra Alikersen, alokas Strande, alokas Ritokari ja alokas Nönnönö puhuivat keskenään. Hänestä on tullut kantelupukki. Jahas! Alokas Ritokari ja alokas Nönnönö taisivat ansaitakin juuri tälle päivälle ylimääräisen nakin. Siitä, että me vaan puhuttiin. Ei mä pääse ylös! Tai pääset hengestäs. Mä varmistan, että sä lähet maitojunalla täältä kotiin. Ok, mua uhkaillaan taas. Eli me mennään taas leirialueelle. Ja täällä leirialueella meillä pitäisi olla kaikkea granaattia ja sinkoa. Onko se tällä kertaa oikea granaatti? Viimeksi oli semmonen feikkigranaatti. Hyvää päivää, joukkue! Tänään joka ikka pääsee heittämään kovan granaatin. Oho. Yksi kerrallaan käsken teidät mukanani heittoalueelle, jossa sitten annan tarkemmat ohjeet. Myöhemmin tänään ammutaan alaisuudessani myös harjoitusraketti kevyellä kertasingolla, joten mielenkiintoista sisältöä luvassa. Joo, semmoista mitä mä en haluaisi suostua tekemään armeijassa, jos voisi armeijassa, koska se kuulostaa pelottavalta. Naisista on muuhunkin kuin siivoamaan keittiötä ja tekemään nälkäisille miessotureille voileipiä. Kyllä vain, luutnantti Latva. Onko meillä ensimmäistä vapaaehtoista? Rouva luutnantti. Mitä? Aloita Strande. Mä voin olla eka. Mitä? Stranden on ihan eri ihminen. This is scary. Selvä. Tulkaa te ensimmäisenä. Täs pitäis. Noni. Granun heitto meni Strandenilta loistavasti. Oho. Seuraavaksi sinä siitä. Kyllä, juuri sinä. Minä? Mikä on miehen nimi? Luutnantti kai. Alokas Nönnönnö, rouva luutnantti. Alokas Nönnönnö, seuraa minua. Kyllä vain, minä tulen. Mitä? Strandeen. Sinä sekoitit tämän muijan pään. Haista sitten pitkät. Minä menen sitten itse. Okei, okay, I'm here. No niin, Nönnönnö, kohteessa ollaan. Joo. Olet harjoitellut granun heittoa, joten heittotekniikan pitäisi olla hallussa. Ei ole. Nyt kuitenkin pääset heittämään kovan naatin. Tämä harjoitus menee niin, että otat granun kätösiisi, virität sen, heität kohti maalia ja menet juoksuhaudan suojaan. Sitten kun granu on räjähtänyt, nouset ylös ja ammut rynkyllä lippaan tyhjäksi kohti janttereita ja se on siinä. Okay. Hauskaa ja miehekästä actionia. Granu pitää räjähtäessään kovan äänen, joten saatat säpsähtää niin kuin pikkutyttö. Okei. Okay. Ohjeet ymmärretty. Hyvä. Joo. Tule tänne juoksuautaan ja suojaa paskuulosi. Ja sitten mennään. Ota granaatti tuosta. Viritä granaattia. Heitä! Eiks me olla jo... Mä... Ylös! Tulita janttereita! Mutkun! Mä en painanut mitään! Ja se... mä en painanut mitään, se granaatti... Sehän meni hyvin! Harjoitus on osaltasi ohi! Se ei meni hyvin! Se granaatti pyöri meidän varpaisia, me kuoltiin juuri! Meidän varpaat räjähti! Nönnönnö, seuraavana vuorossa! Perässä Mars! Eli sitten olen minä! Hän ei osaa taaskaan juosta. Nyt hän osaa juosta. Ihme ja kummaa. Ammut singolla tuohon tankin muotoiseen maaliin, joka näkyy tuolla. Okei. Okay. Sinko on käyttö valmis. Tarkista taka-alue. Okei. Okay. Badabum. Taka-alue tarkistettu. Aha. Ja laukaiset. Mitäpä mä, se meni tosi nopeaa. Mä jo säikän, että tää bukaa. Bum. Okei. Se meni ihan ok. Aha! Tähdit kyllä kuin pikkutyttö, mutta aha, se kuuluu asiaan. Raketti pitää lauetessaan kovahkoa ääntä. Eli
Se oli ilmeisesti aito sinko. Mä luulen, että se on joku leikkisinko, mutta mä en tiedä, miten leikkisinko toimisi. Mutta se ampui jotain. Joku on koonnut teltan. Mua ei orjuuteta enää. Strandeni piti tehdä tästä tuskaa. Minkä takia musta tuntuu siltä, että Strande tekee tästä mulle luksusta? Seuraa Kailasta, jaha, okei. Okay. Eli tää päivä on sitten loppuun nähden ihan turha. Jos ei tässä välissä tapahdu nyt mitään kiinnostavaa, niin mä skippaan suoraan perjantain sotilasvalaan. Koska tää kaikki täällä on turhaa, mitä me ollaan nähty jo 50 miljoonaa kertaa. Vai minkä tähän? Herra isäsi, jos silmätä aivan punaiset ja suusta valuu kuollaa. Nyt äkkiä näyttämään niitä veksiä. Okei, mulle tuli joku kohtaus, kun puhuttiin jäkälästä. Okei, tai sit se johtuu siitä, että mun silmät verestää, kun oppitunti on so boring. Nyt Ritokari tutkii mua kuin lääkäri. Kyllä. Nyt näyttää huolestuttavalta. No mitä sun äiti sano? Ei ole sellaista vaivaa, mitä ei sairaalakäynti korjaisi. Aha. Minä olen käynyt pienestä pitäen kaikenlaisissa tutkimuksissa, mutta ei minusta ole koskaan löytynyt yhtään mitään vikaa. Okei, okay, hyvä juttu. Sinussako ei mitään vikaa? Ha, älä puhukaan. No, paras kuitenkin tehdä kuten luutnantti käski. Haluatko, että minä tulen saattamaan sinut veksiin, nönnönnö? Ritokari, my man! Kiitos, olet hyvä kaveri, Ritokari! Tekisit varmasti itse samoin. Mene hoitajan lähelle, hello! No mitä nyt tällä kertaa? Hii, hitto, mikä suhun on tullut? Tulehan perässä. Mitä mulla on tapahtunut, kun se noin puhuu? Mulla on semmonen olo, että mä oon joku riivattu hirviö. Erikoista. Silmien punotus taisikin kadota. Aivan kuin silmissäsi olisi ollut jokin olio. Hän päätti lähteä pois. Pelottavaa. Heippa! Okei, eli toisin sanoen, no mulla toi likainen paita, onko se sit syypää tähän? Mun pitää oikeesti mennä onkin pastorin luokse. Hukeliska... Seuraava. Kelis. Ihan vaan. Okei, pallero. Huhuhuhu, pallero. Mitä? Mä luulen, että mä saan mennä sinne. Pyrkälle, olipa kerrankin asiallinen pappi. Hä? Joiks sä siellä jotain? Sisään! Ovi kiinni, perkele! Pääsee pahat henget vuosien ulos. Aha. Mikäs? Sinut tänne ajoi. Miks mä katon maahan? Hoitaja määräs mut tänne. Vai hoitaja? Mitäs siinä? Mukava tykkä. Pahan suopahan ei ole. Vaikka te saitte olla vähän vinaan menevää sorttia. Ok. Otatko huikan? No annappa huikka! Tuosta! Hyvä, eikö? No niin, sitten asiaan. Vain Jumala tietää, mitä seuraavaksi tapahtuu. Minä näen sinussa jotain pahaa. Aha. Sisälläsi kuohuu, mutta et taida tietää itsekään, mistä se johtuu. Otatko vielä huikan? Joo, anna tulla vaan, niin mä saan sanitua ylös. Ai, alkaako maistumaan? Kello 10 päivällä. Ja niin! Nyt kun tässä aletaan olemaan valmiita, niin eiköhän ensi riisuta painat? Mitä? Mä en otta paita, vois mitä nyt tapahtuu? Anna olla viimeinen kerta, kun tulet tullikka minun tykö. Mene helvetsiin siitä! Anna sen pojan olla! Se karkottaa ja musta pois jotain. Ota tuosta! Lähdetkö käpälämäkeen jo?
Vai menitköhän sittenkään korvasta sisään alun perin? Mennäänkö niin vaan kilpaan? Ei! Ei! Mun täytyy nyt mennä. Okei, ei paita päälle. Mä en halua näyttää, että mä näytän tältä tota. Mitä sanot? Lähdetäänkö salille ja saunaan? Ahaa, my man Rito Kari, vai että salille ja saunaan? Lähdetään vaan. Hienoa. Eiköhän pistetä liikuntavarustus päälle ja oteta pyyhkeet mukaan. Okei. Hei my man, vettäpä mei. Mä en tiedä missä se on. Odota nyt. Olet liian innokas saunomaan ja salille. Me päästään tekemään jotain uutta. Salille. Saunaan. Eli täällä me ollaan. Kuntosalilla. Näytä mulle dude. Aha, okei. Mitä me tehdään täällä? Tyypillinen hikisen salin tuoksu. Tulee ihan Kuisma Enon asuntomiehen. Hei, katso nönnönnö. Tuolla on mahdollisuus kokeilla nostaa painoja penkistä. Haluatko sä kisata? Mitäs sanot? Otetaanko pieni kisa? Otetaan vaan. Näyttää olevan sopivasti painoakin. Minä olen pystynyt tekemään ainakin 10 toistoa tuollaisella setillä. Okei. Jos voitat minut, niin minä lupaan tarjota sinulle sotkussa munkkikahvit. Jos taas häviät, niin sinä tarjoat minulle. Mä aion voittaa. Sovittu. Kyllä. Kiinni veti. Sinun vuorosi ensin. Jaha. Vai että minä eka. Paljonko tässä on painoa? 4,5. Ei kun 45. Mä jaksan hädin tuskin penkata pelkän tangon. Spöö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 ö
sinun kannattaisi tulla käymään salilla useammin. Häh? Mutta veto on veto, joten ensi kerran kun käymme sotkussa yhdessä, muistahan tarjota minulle munkkikahvit. Anteeksi, mitä? No, mutta hei. Nyt kun olemme hikoilleet tarpeeksi, kannattaa mennä hetkeksi rentoutumaan saunaan. Toi ei tehdy mitään ja se puhuu hikoilusta. Miesten pukuhuoneeseen! Ahahaha! Oh my god! Nyt suihkussa! Oh my god! I don't like this. Mun pitää savustaa muut pois ja pitää toi rinkula tuolla... ympyrä tuo keskellä. Miksei ne mene jo ulos? Oh my god! Oh! Sieltä lähti. Noni. Minä hävisin myös. Olipas se mukavaa, vai mitä? No, noissa löylyissä mä olisin lähtenyt ekan kipollisen jälkeen, kun mä en kestä sitä kuumuutta, joten kai. No niin, eiköhän vaihdeta vaatteet ja juostaan takaisin kasarmille ennen kuin iltavahvuuslaskenta alkaa. Joo. Se oli semmonen saunareissu. Onks oikein jotain asiaa mulle? Ei. Eli toisin sanoen, mä kävin äsken saunassa my man Ritokarin kanssa. Ja mun puolesta tää jakso jää tähän ensi jaksossa sitten, meillä on se valajuttu ja mä en edes tiedä mitä ne viimeiset seuraavan viikon päivät, mitä niissä on. Joten let's see. Mut toivottavasti tykkäsitte tästä videosta, muistakaa painaa motia ja täältä räsois, hei hei!